Hyvä maailmakylässä yleisö, kävijät, kuuluuko? Kuuluu. Laita vähän ääntä lisää. Eli meillä jatkuu ohjelma Kirjamaailman lavalla. Ja ensimmäisenä tai toisena tänään esittäytyy tuoreet tietokirjailijamme Rosebudin julkaisema kirja Rakkauden riekaleita, omaishoitajat hoivakriisiä pelastamassa. Ja kirjailijat on tässä rivissä. Tervetuloa Sirpa Puhakka ja Sari T. Tiiro. Sari tällä puolella ja Sirpa tuolla toisella puolella. Aaltoja. Hyvä. Eli jos kerrotte vähän tästä kirjasta, se on saanut mukavasti julkisuuttakin. Aihe on hyvin ajankohtainen ja polttava suorastaan. Omaishoitajilla on tärkeä rooli yhteiskunnassa. Niin mistä syntyi ajatus käsitellä tietokirjassa omaishoitoa? Hei, mä olen siis Sari Tiiro ja kiva olla täällä. Kiitokset. Ajatus lähti jo muutaman vuoden takaa. Minä työskentelin puolisoni omaishoitajana kymmenkunta vuotta. Ja kirjoitin sitten tuossa noin vuonna 2020 pääkaupunkiseudun omaishoitajien verkkolehteen nimeltään Oma. Verkkolehteen kolumneja työikäisen omaishoitajan kokemuksista ja näkemyksistä. Ja me siis tunnemme Sirpan kanssa hyvin pitkältä ajalta ja Sirpa tunsi myös minun puolisoni. Ja mä näytin sitten mun kolumneja Sirpalle ja Sirpa sanoi, että nehän ovat oikein hyviä. Minä puolestani tiesin, että Sirpa on, tai Puhakka on seurannut sosiaali- ja terveyspalvelujen kehitystä ja myös omaishoidon kehitystä hyvin pitkään. Ja siitä sitten syntyi ajatus, että pannaan Puhakan kanssa hynttyyt yhteen ja kirjoitetaan kirja. Ja tällainen siitä sitten tuli. Hyvä. Päivää kaikille. Olen Sirpa Puhakka ja toinen tämän Rakkauden riekaleita -kirjan kirjoittajista. Ja kuten Sari Tiiro tuossa edellä kertoi, niin päätimme pistää hynttyyt yhteen. Sarilla on tätä arkielämän omaishoitajakokemusta ja minulla taas on asiantuntemusta politiikasta. Sillä eiväthän tyhjästä synny ne päätökset tai ne 300-350 000 ihmistä, jotka hoitavat läheisiään kotona, niin siellä on taustalla ovat poliittiset päätökset, jotka ohjaavat sitä, että missä meidät hoidetaan tai missä läheisemme hoidetaan. Tässä kirjassa on kahdenlaisia tekstejä. Sarin tekstit kertovat siitä omaishoitajan arjesta, jopa raadollisesta arjesta, jossa on saattaa olla tosi rankkaa, joutuu tekemään yhteistyötä monien viranomaisten kanssa, sote-alan ihmisten kanssa. Ja varmasti palataan tähän arkeen vielä lähemmin. Minun teksteissäni taas on seurattu 90-luvulta lähtien sitä, että millä tavalla poliittisessa päätöksenteossa on arvotettu omaishoitoa ja käsittelen sitä osana sote-palveluja. Ja niin kuin hyvin tiedätte, sote on tänä päivänä ihan ykkösuutisia lähes joka päivä. Puhutaan rahasta ja rahasta on puhuttu 90-luvulta lähtien. Ja kansalaiset ovat kantaneet ja kantavat edelleenkin kortensa kekoon hoitamalla läheisiään. No mainitsitkin jo, että kirjassa on kaksi eri tavallaan genreä tai kahta eri tekstityyppiä. Asiatekstiä, joka on enemmänkin Sirpa Puhakan käsialaa ja sitten Sari T. Tiiron kuvauksia omaishoitajan arjesta, joka on jonkinlaista omaisrealityä. Eli kerrotteko lisää, miten päädyitte tämmöiseen ratkaisuun? Tämä rakennehan on tietysti sillä tavalla
kiva ja myös haastava. Eli Sarin tekstit, niin lukija voi lukea sitä omaishoitajien arjesta, mitä siellä neljän seinän sisällä tapahtuu, niin kuin mikä Rönkkö tässä totesi, niin ne on tämmöistä omaishoitajan reaalityö. Ja mielestäni mä olen käynyt tosi paljon läpi tämmöistä kirjallisuutta ja tutkimuskirjallisuutta omaishoidosta, niin en ole törmännyt vastaavanlaiseen tekstiin, jossa ei ole mitään väliverhoja, vaan että kerrotaan siitä ihan aidosti, mistä on kysymys. Ja tämän rakenteessa me päädyttiin sitten nämä erillisinä nämä tekstit tuottaa, koska on aivan hankalaa niin yhdistää niin kuin Sarin 2000-luvun kokemuksia esimerkiksi Lipposen hallituksen aikaisiin laman aikana tehtyihin päätöksiin, jotka edelleenkin vaikuttavat vielä omaishoidossa. Eli oli ihan niin kuin lukijan ja tekstin ymmärretyksi tekemisen kannalta oli olennaista, että tehtiin ikään kuin kaksi kirjaa yhdessä kirjassa. Juuri noin. Sen verran lisäisin, että meillä oli myös ajatuksena, ja siihen kustantaja sitten suopui, että meidän eri tekstilajit, ne myös osittain keskustelevat keskenään, eli käyvät vuoropuhelua, ja ne on jopa sinne siis graafisesti merkitty, että hei, jos haluat lukea lisää juuri tästä asiasta, niin lue siltä ja siltä sivulta. No, jos puhutaan lisää tästä omaishoidosta, niin mikään lakihan ei velvoita hoitamaan läheisiämme, ei lasten hoitamaan vanhempia eikä puolisoiden toisiaan, mutta miksi me suostumme tähän? Kysytäänpä Sarilta ensin, että miksi suostuit? Joo, ensiksikin mä haluan sanoa, että jokainen omaishoitotilanne on uniikki. Se on ainutlaatuinen. Ja tässä meidän Rakkauden riekaleita -kirjassamme mun kirjoitukset ovat, ne kuvaavat tilanteita ja kokemuksia, minun kokemuksiani tilanteesta, jossa hoidin parantumattomasti sairasta aikuista pitkään. Tätä itse asiassa on joku joskus ihmetellytkin, että miksi me suostumme hoitamaan läheisiämme. Rakkaus on yksi iso, tärkeä asia taustalla. Vastavuoroisuus on myös, se on kiinnostava. Mä olen tavannut useita aikuisia, jotka sanovat, että totta kai minä hoidan vanhempiani, koska he ovat hoitaneet aikanaan myös minua. Sitten voi olla moraalista velvollisuuden tunnetta, voi olla sukulaisten, suvun ja perheen painostusta. Ja jollekulle sitten tietenkin siinä vaiheessa, kun hän ryhtyy sopimusomaishoitajaksi, jolle hyvinvointialueet maksavat palkkion. Se voi olla hyvin pieni, muutaman satasen palkkio, tai sitten jos hoidettava vaatii enemmän hoitoa ja huolenpitoa, niin palkkio voi olla isompi. Rahakin saattaa vaikuttaa. Mutta jos täällä on omaishoitajia, tai joilla on kokemusta läheishoivasta ja omaishoivasta, niin teillä jokaisella on luonnollisestikin oma perusteenne sille, että miksi omaishoitajaksi tai läheishoivaajaksi ryhdytte. Mä voisin tähän jatkaa sillä tavalla, että yleisemmin niin kuin tutkimuksen näkökulmasta, niin omaishoito on tosiaan, Sari kuvasi hyvin niitä realistisia tilanteita, missä tämä tapahtuu. Mutta jos katsoo sitten niin kuin ihan yhteiskunnan, kansantalouden näkökulmasta, niin kyllähän siinä on, että meillä on luotu sellaisia rakenteita, jotka ikään kuin työntävät ja vetävät omaishoitajiksi.
Ensinnäkin tämä palkkiojärjestelmä, sen tarkoitus on toimia porkkanana, että sä lähdet sit omaishoitajaksi. No, voitte kuvitella, mitä on duuni, jos sä teet sitä 24/7 ja sä saat palkkioita miinus verot, niin 466,99 € tänä vuonna. Ja 70% näistä omaishoitajista, joita on noin 5-60 000 välille asettu se määrä vuoden mittaan, niin hoitaa tällä pienimmällä palkkiolla läheisiään. Eli käytännössä se on niinku tällaisia, että sä saat sillä muutaman kauppakassin, mutta niinku just se tilanne, että jos sä oot esimerkiksi duunissa, sä joudut jättää työsi olemaan osa-aikainen, niin eihän se korvaa millään sitä, mitä sä menetät. Sitten se, että mikä mun mielestä, niin kuin, mitä mä niin kuin näen, on isoin asia, on se, että meillä on 90-luvulta lähtien, meillä on niin kuin rakennettu tätä järjestelmää, jossa niin kuin mahdollisimman pitkälti hoidetaan kotona. Ja lama, tietysti 90-luvun lama vauhditti tätä, sitten tuli siinä kyllä kerittiin säätää omaishoitolakikin 2005, mutta sitten sellaiset asiat, joita ei tule ajatelleeksi, niin esimerkiksi vanhuspalvelulaki, joka oli taannoin, tai on ollut otsikoissa paljon, niin siinähän oli ytimessä kotona hoitaminen. No, kuka siellä kotona hoitaa? Tietenkin läheiset. Ja siinä tuli esimerkiksi kunnille ohjeistukset, että kunnan täytyy ensisijaisesti tarjota joko omaishoitoa tai kotihoitoa. Ja tässä niin kuin nämä yhteiskunnan rakenteet ovat tuoneet hoivaa kotiin. Ja jos katsoo nyt hyvinvointialueiden tilannetta, niin siellähän on joka hyvinvointialueella on tämmöiset digitalisointiohjelmat, viedään niin kuin yhä enemmän palveluja kotiin. Ja käytännössä se tarkoittaa myös sitä, että siinä tulee myös painetta jatkaa tätä niin kuin omaishoidon kasvattamista siellä kotona. No, oikeastaan kävitkin tässä jo läpi tätä minun seuraavaa kysymystäni, että tätä omaishoidon roolin muuttumisesta. Ehkä vielä siitä, että millaista tämä omaishoitajajoukko on? Sekin on kirjava, mutta Puhakka korjaa, jos sanon väärin, mutta siis takavuosina julkisuudessa niin kuin korostui se, että useimmat omaishoitajat ovat vanhoja, ikääntyviä, jotka hoitavat puolisoitaan. Mutta se joukko on ollut aina moninaisempi. Ja nyt viime vuosina työikäisten osuus sopimusomaishoitajista on ollut kasvussa. Näissä työikäisissä on tietenkin myös paitsi siis työssä käyviä, on opiskelijoita, on jollain tavalla työelämän, siis työmarkkinoiden ulkopuolella olevia ihmisiä, mutta joka tapauksessa työikäisten osuus on nyt kasvussa. Tämä on, ehkä mäkin jatkan tästä heti tästä työikäisistä, että nythän on esimerkiksi tässä pääministeri Petteri Orpon hallitusohjelmassahan on tavoite, että selvitetään niin kuin työssäkäynnin ja omaishoidon yhdistämistä. Eli tämäkin on yksi esimerkki siitä, millä tavalla sinne kotiin ne katseet omaishoidossa kääntyvät. Ja tämä on tullut, 2000-luvulla on tullut niin kuin vahvemmin esille tämä, että halutaan työikäisiä hoitavan lähinnä kyse on puolisoista tai sitten ikääntyneistä vanhemmista. Ja tähän ilmiöönhän liittyy myös, että työssä käyvät yhä varmaan useampi tulevaisuudessa hoitaa etänä vanhempiaan tai sitten sisaruksiaan. Ja tämä, niin kuin tämä muuttuu, tämä kuva tästä omaishoidosta, että se ei ole pelkästään enää, että se toinen heikossa kunnossa oleva puoliso hoitaa sitä toista heikossa olevassa, vielä heikommassa kunnossa olevaa puolisoa. Että tässä on tulevaisuudessakin niin kuin isot muutokset tapahtumassa. Et nyt niin kuin pari vuotta sitten niin noin 13 000 niistä vajaasta 60 000 kävi samalla duunissa ja hoiti sitä läheistään siellä kotona. Mutta tosiaan työikäisten määrä on kasvussa. No, Sirpa käy tässä kirjassa
hyvin yksityiskohtaisestikin läpi omaishoidon politiikkaa kerrotko vähän että mitenkä poliittiset päätökset on mitkä niin kuin on ollut tässä vuosien saatossa kaikkein merkittävimpiä omaishoidon kehityksen kannalta. Poliittisessa päätöksenteossa niin kuin mä näen niin kuin siellä tämmöisiä isoja tämmöisiä niin kuin pohja eetoksia. Tämä tavoite, että hoidetaan mahdollisimman pitkään kotona, niin se on ohjannut sitä, että on tullut omaishoitoa sekä kotihoitoa ja kotisairaanhoitoa. Ne on kasvaneet ja lisääntyneet koko ajan. Ja toisaalta sitten niin kuin isoin ajuri on aivan varmasti rahaa. Koska tällä hetkellähän lasketaan, että niin kuin pelkästään niin kuin vanhuksia hoitavien läheisten työssä valtio säästää 3 miljardia. Jos te olette katsoneet, tai olette varmasti, ei kukaan voi välttyä näistä valtion säästöiltä, mitä sote-alueille tehdään, että jos esimerkiksi viime vuonna oli reilu 1 miljardi ylitystä, niin se on niin kuin moninkertainen määrä säästettiin jo viime vuonna kuin mitä hyvinvointialueilla tuli ylitystä budjetissa tai niin kuin määrärahoissa. Eli puhutaan todella isoista asioista ja kyse se, että omaishoitajien asemaa pystyttäisiin parantamaan, muun muassa, että omaishoitajat pystyisivät ne vapaapäivänsä pitämään, niin siellä on taustalla rahaa. Että raha on se ykkösajuri, joka siellä poliittisella päätöksenteon kentällä kyllä niin kuin on vaikuttanut tähän, että mitä tapahtuu. Jatkaisin tähän vielä, Puhakka, siitä, että mitä siis näihin että mitä näissä säästölaskelmissa taas ei ole otettu huomioon. Niissä ei ole otettu huomioon esimerkiksi omaishoitajan puutteellista osaamista, niitä virheitä, joita omaishoitaja tekee niin, että ne virheet saattavat vaikuttaa, heikentää hoidettavan terveyttä. Niissä ei ole otettu huomioon työikäisten omaishoitajien ansion menetystä eikä eläkekertymämenetyksiä ja sitä kautta siis verotulojen menetyksiä. Ja sitten niihin ei myöskään ole laskettu omaishoitajien oman terveyden heikkenemistä. Tiedetään tutkimuksista, että noin 40% omaishoitajista, siis ehkä ei voi sanoa, että sairastuu, mutta että oma terveys heikkenee. Ja se usein se terveyden heikkeneminen tapahtuu samaan aikaan, aika lailla samaan aikaan, kun se hoitosuhde on päättymässä. Tähän voisi vielä lisätä, että tässähän on että tavallaan, että jos katsotaan sitä, että tätä poliittisen päätöksenteon näkökulmasta, niin tämähän on myös niin kuin hyvä iso niin kuin tasa-arvokysymys. Että vammaisten lasten omaishoitajista yli 90% reilusti on äitejä, eli työikäisiä naisia. Samoin omaishoitajista valtaosa on naisia. Toki siellä kun mennään ihan niihin miehissä tervaskanto sukupolveen, niin siellä on tasottu ne puntit, että siellä on yhtä paljon naisia ja miehiä hoitaa omaa puolisoaan. Mutta tosiaan niin tämä on erittäin iso tasa-arvokysymys ja tätä ei ole kyetty poliittisesti ratkaisemaan. Että omaishoitolain säätämisen yhteydessä ajateltiin, että kun säädetään nämä palkkiot, jotka tässä jo mainittu, että 466 € 24/7 duunista, niin että se olisi innostanut miehiä hakeutumaan omaishoitajiksi. Näinhän ei käynyt. Eli tämä on mitä isommassa määrin myös tämmöinen niin kuin tasa-arvokysymys. No, omaishoidosta ei tullut subjektiivista oikeutta. Pitäisikö? Kysytäänpä Sarilta. Sarihan tässä osallinen. Me muut ollaan tarkkailijoita. Tiedätkö, mä en oikeastaan osaa vastata tuohon. Mä siis haluaisin ajatella, että omaishoitajaksi ryhtyminen on että sen pitäisi kuitenkin loppupeleissä olla oma valinta, vapaaehtoinen valinta.
Se on sitten tietysti eri asia se, että siihen pitäisi myös samalla olla oikeus. Mutta mä luulen, että sä osaat vastata paremmin tähän kysymykseen. Tämähän on, siis, tätähän on ajettu subjektiiviseksi oikeudeksi kohta 20 vuotta. Aika ajoin on nostettu esille, sekä poliitikot ovat nostaneet, erilaiset asiantuntijat ovat nostaneet. Eli ne ihmiset, jotka nyt jo hoitavat läheisiään kotona ja jotka hoitavat sitoutuneesti, jotka täyttävät tällä hetkellä hyvinvointialueiden omaishoidon tuen kriteerit, niin heille kuuluisi omaishoidon tuki, se palkkio ja palvelut, jos meillä olisi subjektiivinen oikeus. Mutta tähänhän ei ole suostuttu, ja siinä on tullut aina vastaan valtion talous. Eli ei ole haluttu satsata samaan aikaan, kun puhutaan, että okei, 3 miljardia säästetään, mutta ei ole sitten tehty sitä investointia. Että tällä hetkellä esimerkiksi ajatellaan, että ainakin noin 20 000 omaishoitajaa hoitavat nyt ilman hyvinvointialueen palkkiota kotona läheistään, ja heille kuuluisi se pieni palkkio. Ja todella on niin kuin pienestä palkkiosta kysymys, jos puhutaan tällä tasolla nyt, kun puhutaan siitä vajaasta 500 eurosta. Mutta kyllä, subjektiivinen oikeus tulisi ehdottomasti olla. Ja Orpon hallitukselle voisikin lähettää terveisiä, että kyllä omaishoitajien yhdenvertaisuuden takaamiseksi niin hyvinvointialueiden nämä omaishoidon tuen kriteerit pitäisi yhtenäistää, jolloin lähestyttäisiin tätä subjektiivista oikeutta. No, ehkä tässä vielä viimeiseksi, jos kertoo sitten omaishoitajat ja viranomaiset kysymyksestä, jossa on ollut paljon. Joo, minulla on viranomaiskohtaamisista paljonkin kokemusta. Ensiksikin mä haluaisin sanoa, että useimmat siis viranhaltijat, sosiaalitoimen viranhaltijat, he ovat minusta ymmärtäviä ja he ovat ystävällisiä, mutta he ovat erittäin kiireisiä. Toisaalta sitten siellä, siihen systeemiin rakentuu sellaista tietynlaista epäluuloa meitä etujen saajia ja etuuksien hakijoita kohtaan. Eli meillekin on käynyt sekä omaishoidon ohjaajia että vammaispalvelujen sosiaalityöntekijöitä tekemässä saman tyyppistä palvelutarpeen kartoitusta. Ja itse olen ajatellut, että miten ne tiedot eivät ikään kuin voisi siirtyä niin, että vältyttäisiin näiltä moninkertaisilta kertomuksilta. Mutta se, mitä olisin itse toivonut näiden vuosien aikana, niin mä tiedän, että tämä on mahdoton toive, mutta että olisi yksi tai edes kaksi viranhaltijaa, jotka osaisivat vastata minun kaikkiin kysymyksiini. Tai sitten olisi erittäin hyvin ja taitavasti ja laadukkaasti rakennettu nettisivusto, josta minä löytäisin vastauksia kysymyksiini. Tuossa parisen viikkoa sitten tuli esiin myös se, että ehkäpä tekoäly tuo tähän nyt sitten helpotuksen ja parannuksen, että kun siltä kysyy mitä tahansa, niin sieltä sitten oikea vastaus tupsahtaa. Tähän on pakko jatkaa. Mä olen itse Helsingin vammaisneuvoston puheenjohtaja. Ja me on siellä yritetty ratkoa juuri tätä, koska tiedon saanti on suhteessa viranomaisiin on kaikkein ongelmallisin asia. Et esimerkiksi nyt on me käsitellään tuolla parhaillaan niin sosiaali- ja potilasasiamiehen tämmöistä kertomusta. Ja Helsingissäkin niin meillä on juuri tämä tiedon saanti, että ihmiset saisivat niin kuin omaishoitajat tai vammaiset perheet, että he saisivat tietoa näistä palveluista, niin se on se iso ongelma. Ja niin kuin tässä kirjassakin mä olen kartoittanut sitä, että miten vammaisten perheiden niin kuin äidit joutuu olemaan tällaisia niin kuin ikään kuin hallinnoimaan kaikkia niitä palveluja. Niin kuin Sari kuvasi taas niin kuin puoliso omaishoitajan näkökulmasta, että millä tavalla joutuu niin kuin
hallinnoimaan näitä asioita. Tässähän vielä voitaisiin päästä tässä viranomaiskuviossa, niin päästään niin kuin myös tähän ikäkysymykseen. Minun on pakko nostaa tämä esille, koska nyt kun tulee uusi vammaispalvelulaki, niin aletaan miettimään sitä, että esimerkiksi Sarin tilanteessa, jossa puoliso oli sairastanut alle eläkeikäisenä, että saakohan enää sitten 65 vuotta täytettyään ne vammaispalvelulain mukaiset palvelut, vaikka hän on omaishoitaja. Eli tämä ikäkysymys on myös niinku iso asia suhteessa viranomaisiin, ja että tällä hetkellä juuri käydään sitten niinku parhaillaan Orpon hallituksen piirissä keskustelua, että minkälainen soveltamislaki meille tulee, ja että kyllä tässä niinku on tällaisia niinku isoja asioita ylipäänsä, että saa palveluja sinne kotiin, vaikka sinne kotiin sitä hoivaa työnnetäänkin. No ehkä tässä tuli tärkeimmät. Haluatteko sanoa vielä jotain lopuksi? Joo, kiitos. Mä haluaisin sen verran vaan sanoa, että ripottelemme tänne kirjojen joukkoon ja Rakkauden riekaleita -kirjan väliin pääkaupunkiseudun omaishoitajien yhdistyksen kirjanmerkkejä. Kirjanmerkeissä on neuvonta, puhelinnumero, johon saa soittaa kuka tahansa. Ei tarvitse olla yhdistyksen jäsen, ei tarvitse olla juuri nyt omaishoitotilanteessa. Voi soittaa ja kysyä neuvoja myös etukäteen. Kiitos. Joo, kiitoksia. Mun täytyy sanoa, että ihan tämmöinen, että mä niinku jännityksellä odotan, että Orpon hallitus on luvannut omaishoidon kokonaisuudistuksen, niin mä jään jännityksellä odottamaan, että tuleeko omaishoidon tuen kokonaisleikkaus. Eli tässä on niin paljon soteen kimppuun käyty, soteen rahojen kimppuun ja palvelujen kimppuun, että kyllä iso huoli on siitä, että millä tavalla tämä hallitus kohtelee omaishoitajia. Sehän on jo leikannut omaishoitajilta asumistukea. Ja siellä on niin kuin monia sellaisia asioita, jotka näistä niin kuin sosiaalitukien leikkauksista niin kohdistuu osaan näistä omaishoitajista. Ei toki kaikkiin, mutta osaan. Esimerkiksi asumistuki on sellainen, joka kohdistuu tosi moniin. Kiitoksia Sirpa Puhakka ja Sari T. Tiiro. Varmaankin te vielä tänne jäätte notkumaan ja varmaan on mahdollisuus teitä haastella ja saada myös signeerauksia kirjaan. Kiitoksia. Kiitos.